Elikkä, tervepä terve. Minä olen Koodersin Miikka. Ja tällä kertaa me mietitään, että mitä vattua on netiketti. Netiketti itsessään on siis uudissana, joka on yhdistetty sanoista netti ja etiketti, ja sillä tarkoitetaan ihan yleisiä käyttäytymissääntöjä internetissä. Nykyään tätä nimenomaista termiä ei enää käytetä niin paljoa, mutta se nykyään elää sitten muodoltaan tällaisena foorumeiden ja erilaisten keskustelualueiden käyttäytymissääntöinä. Lyhykäisyydessä netiketti on, että teet vaan toisille niin kuin toivoisit itsellesi tehtävä. Me juteltiin meidän podcastissa vähän lisää vielä tästä aiheesta, ja tällä kertaa me ollaan taas vähän paranneltu meidän laitteistoa, joten saisitte myös hunajaa korvillenne, joten kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja hei! Pysykää digitaalisina.